hyvää uutta vuotta. Tai ainakin parempaa uutta vuotta. Tämä vuoshan oli oikeasti monelle aika erikoinen, tai meille kaikille tällä pallolla. Mutta toivotaan, että ensi vuodesta tulee parempi. Päästään taas matkustaa, päästään liikkumaan, päästään nauttimaan toisistamme. Joka tapauksessa, mitäpä sitä elämän kovuutta parkumaan. Mennään eteenpäin. Ja hei, niin semmonen juttu, että Q&A-sessiot alkaa huomisesta lähtien. Tipaton tammikuu, ujutetaan pikkasen tonne väliin kysymyksiä ja vastauksia. Eli jos haluat tietää musta jotain, niin tiputa kysymys tonne alakertaan. Isolla QA2. Ja kysymys. Mut tänään ei olla vielä tipattomalla, eli voidaan juhlistaa uutta vuotta tämmöisellä Glen Affric Brewerin The Big Ginillä. Whiskey Barrel Aged Scotch Ale. Tää on pikkasen studiakamaa, 14.4 potkunen. Mutta katsotaan onko tästä mihinkään. Eli mä oon tällä hetkellä täällä Tammisaaressa. Yritän kalastella vähän haukea, mitään ei oo tullu. Oho, onpas jännähkön värinen. Tai oikeastaan just sen värinen kuin ajattelinkin. Todella tumma, tämmönen ruskeen tumma. Nyt on kyllä tuoksu kohdillaan. Todella tommonen viskimäinen. Tai ehkä ei viskimäinen, mutta semmonen joku viina tuoksahtaa. Pikkasen semmonen joku rusinakakku, tietsä. Oh wow. Vähän makee. Todella paljon potkua, niin kuin etikettikin kertoo, ja se kyllä maistuu. Vähän liikaa omaa makuun bissessä. Maltainen, makea. No, tää on ehkä jonkun suosikkibisse. Omaan pirtaan ei ehkä ihan, mutta tälläin uutena vuotena erittäin hyvä juhlarinksu. Mut joka tapauksessa pidetään tää video lyhyenä. Ja halusin vaan tulla toivottaa hyvää uutta vuotta. Mä lataan vielä tänään toisenkin videon. Saatte vähän käsitystä, miten tehdään KFC-kanaa. Jos semmonen kiinnostaa, tsekatkaa video. Ei muuta kuin hyvää uutta vuotta. Ollaan kuulolla näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Adios!